Moikka! Tän on tarkoitus olla ihan tämmönen lyhyt video, mutta mä silti rukoilen ensin, että Jumala johtaa, mitä mä sanon. Pyhä Henki, johdata sää kaikki, mitä mä sanon. Anna tämän videon yli Jeesuksen veren suoja. Anna Herra suoja kaikilta häiriötekijöiltä. Herra, johdata tai viettää video kaikille oikeille ihmisille oikeaa aikaa. Ja anna myöskin heidän yli Jeesuksen veren suoja. Ja johdata, Pyhä Henki, kaikki, ihan kaikki, sä saat vapaat kädet. Aamen. Mä koen, että mun pitää tehdä video ja sen verran kertoa, kun mä katsoin eilen, tää on Disneyn leffa ja löytyy ainakin sieltä Disneyn kanavalta, niin tämmönen, kun tää perustuu tosi tarinaan ja sen nimi oli Young Woman and the Sea, eli nuori nainen ja meri. Ja idea on siis tämä, että tämmöinen nuori nainen, niin hän ui yksin Englannin kanaalin poikki. Se oli 33 kilometriä se pituus. Hän ui sieltä Ranskan puolelta niin kuin Englannin puolelle. Ja miten hän teki, hän oli siis ensimmäinen nainen, joka teki tämän. Siihen oli pystynyt jotkut miehet ennen häntä. Ja muistaakseni tämä tapahtui 1927. Kun tämä teki tämä nainen. Sitten hänen jälkeensä myös toiset naiset on tehnyt tämän. Mutta hän joutui tietenkin taistelemaan kaikenlaisia ennakkoluuloja vastaan, tämä nainen. Koska eihän hirveän harvat usko hänen edes pystyvän siihen aikaan. Ajateltiin, että vaan miehet pystyy ja ynnä muuta. Kannattaa katsoa se elokuva. Mutta siinä oli tietenkin sitten siinä oli jännittäviä tilanteita tässä, ja enkä tiedä, ilmeisesti he on saattanut jotain yksityiskohtia lisätä tähän leffaan, mitä ei oikeassa elämässä tapahtunut. Nyt en osaa sitten sanoa sitä, että mikä on ollut kaikki, että mikä on ollut totta, mikä ei, mutta siinä oli niin koskettava semmoinen kohtaus, kun siinä oli kaikenlaisia vaaroja, mitä hän joutui käymään läpi, tietenkin siinä, kun hän ui, se oli niin pitkä matka, ja tosiaan hän ui niin kuin taukoamatta, ettei hän tietenkään levännyt tai siis noussut mihinkään laivaan tai muuta. Hänellä oli joku semmoinen laiva kulki hänen vieressä, ikään kuin opasti häntä, mutta sitten se hänen kulku johti siellä loppupäässä sinne semmoiselle vaaralliselle matalikolle siellä lähellä Englannin sitä rannikkoa, ja sinne ei se laiva pystynyt niin kuin seuraamaan häntä, eli hän oli ikään kuin täysin yksin, ikään kuin itsensä varassa tämä nainen, ja hänellä oli se vaara tosiaan, että hän itse sitten eksyy, ja oli pimeä ja oli yö, että hän eksyy sitten siellä, että hän vaan harhailee, kunnes hän sitten ei enää jaksa uida. Tämä oli se, niin kuin se vaara, ja sitten niin, kun tästä koko ajan niin kuin tiedotettiin hänen, miten hän eteni täällä, niin radiossa, niin varmaan mä voisin kuvitella, että monet ihmiset rukoili hänen puolestaan. Ja kaikki ikään kuin ympäri maailmaa henkeä pidätelle odotti, että miten tässä niin kuin käy. Ja se oli se viimeinen, muistaakseni hänellä oli tosiaan enää se 8 kilometriä sitä matkaa, että siitä 33 kilometrin matkasta oli 8 kilometriä enää jäljellä. Ja tosiaan silloin hän eksyi sinne matalikkoon. Hän ei tiennyt, koska oli täys pimeys, oli yö, niin hän ei tiennyt, että mihin suuntaan hänen pitäisi uida. Hänellä ei ollut sitä opaslaivaa siinä. Ja tietenkin hän alkoi voimat ehtyä. Hän muistaakseni, mä muistan, että uiko hän 12 vai uiko hän 14 tuntia, että meni tähän koko juttuun. Nämä ihmiset sitten, kun siellä oli ihmisiä, jotka tiesi siellä Englannin rannikolla, odotti häntä niin kuin sinne tulevaksi, he teki niin kuin tällaisen, että he meni sinne rannalle odottamaan tätä naista. Kun kilpailun säännöt oli tietenkin, tai tämä, että kun yritettiin tehdä tätä ennätystä, niin säännöt oli semmoiset, että tätä naista niin ei saa auttaa siellä vedessä millään tavalla tietenkään, eikä hänen saa koskea, hänen täytyy yksin selviytyä siitä koko matkasta. Mutta kukaan ei ollut kieltänyt näitä muita ihmisiä toimimasta sieltä maalta käsin. Eli he ei voinut mennä sinne veteen auttamaan sitä naista, mutta he pystyivät maalta käsin tekemään sen nyt, mitä he teki, ja tämä oli aika niin kuin koskettava. Eli kun oli yö, niin he meni sinne rannalle ja heillä oli soihtuja ja he sytytti kokkoja koko sen, niin kuin sen rannikon
pituudelta tai siitä, että mistä he ajattelee, että se nainen voi tulla, että se nainen löytäisi, että se näkisi sen, että missä se on se ranta, että hän osaisi niin kuin suunnistaa sieltä mereltä. Ja niin se oli sit, se koko ranta oli valaistu ja ne ihmiset vaan seisoi ja odotti siellä. Siellä oli valtava määrä ihmisiä. Ja yhtäkkiä sit näytettiin, miten tämä nainen oli niin kuin siellä vedessä, niin hän käänsi päänsä ja yhtäkkiä hän aina välillä hän oli jo niin väsynyt ja loppu siitä kamppailusta ja uinnista, että hän aina välillä oli aina vajosi jo sinne veden alle ja näin. Mutta sitten hän ikään kuin viime hetkellä niin hän näki sen, että se yhtäkkiä se rannikko oli valaistu, että hän näki, että mihin hänen täytyy suunnata. Ja kun hän näki, että se oli valaistu, niin hän ymmärsi tietysti myöskin, että hänelle ei ole enää pitkä matka. Että jos hän kertaa, se oli jo niin kuin näköetäisyydellä se rannikko. Se hänen määränpää oli näköetäisyydellä. Ja sitten hän sai tietysti uutta voimaa ja hän lähti uimaan. Ja hän tuli sinne maihin. Ja hän selvisi voittajana, hän ei kuollut, hän oli tosiaan, hän olisi voinut kuolla, monet uijat oli ilmeisesti niin kuin kuollutkin sitten sillä matkalla, tai joskus, kun monet kun oli yrittänyt tätä, niin oli pelastettu vedestä, kun se vesihän oli tosi kylmää, ja sitten oli nämä vaaralliset merivirtaukset, että jos joutuu merivirran vietäväksi, niin sitten se oli niin kuin siinä, ja tämä nainenhan joutui itse esimerkiksi uimaan yhdessä kohta, hänellä ei ollut vaihtoehto, että hänen piti uida, niin hän ei voinut välttää sitä, niin hän ui semmoisen medusa tämmöisen parven niin kuin läpi, ja nehän poltti ja pisti häntä, ja hän joutui sitten vaan uimaan siitäkin läpi. Ja mä koin, että mulle tuli niinku sellainen olo, että on, muista koetella tietysti kaikki, että on niinku profetaalista, että on ihmisiä, joilla on tällainen tilanne nyt elämässä. Että sä oot uinut jo tosi pitkän matkan. Sä oot tehnyt tosi paljon uhrauksia. Sä oot niinku tavoitellut sitä sun unelmaista päämäärää, mitä Jumala on sulla antanut. Sä oot ikään kuin uinut sitä heittomerkeissä luvattu maata kohden, sitä sun lupausta kohden. Ja niin kuin vaaroista välittämättä ja väsymyksestä välittämättä ynnä muuta. Ja nyt sä oot tavallaan niin kuin, sä oot jo niin lähellä sitä rannikkoa ja sitä sun määränpäätä, että siellä on enää niin kuin tyyliin noin 8 kilometriä jäljellä. Mutta tällä hetkellä niin sun ympärillä on sellainen täydellinen pimeys ja sä et enää niin kuin sä et näe sitä, että mihin suuntaan sun kuuluisi niin kuin lähteä. Että mihin suuntaan sun kuuluisi nyt niin kuin jatkaa tätä uimista. Ja mä koen, että kun se pointti on just se, että ihan niin kuin täällä naisellakin, niin hän oli tosi kovakuntoinen ja hän oli huippu-uimari ja näin. Mutta varmasti me ihmisetkin, niin, ja säkin oot niin kuin, että sellainen, että niinku, et sä oot monta kertaa jo voittanut itsesi ja sä et ole semmoinen, että sä niinku, tavallaan, et jotenkin, että sä et anna niinku periksi. Mut kysymys on siitä, että kun takana on niin pitkä matka jo, joka on vienyt sun voimia jo niin paljon, niin siinä pisteessä ihminen niinku helposti tavallaan niinku, antaa periksi ja ei meinaa millään enää jaksaa, et vaikka olisi kuin pieni matka enää jäljellä. Niin tavallaan niin kuin tässä elokuvassakin, niin ne ihmiset, ne toiset siellä rannalla, jotka odotti sitä tulevaksi, sitä uijaa, niin he ei voinut kantaa sitä, he ei voinut tehdä sitä juttua tämän uimarin puolesta. He ei voinut mennä sinne veteen, he ei voinut auttaa millään tavalla, he ei voinut kantaa tätä naista. Mutta se, mitä he pystyivät tekemään, he pystyivät näyttämään valoa. He pystyivät näyttämään, että hei, tänne suuntaan, tänne, tuu tänne, ei ole enää pitkä matka. Ja mä uskon, että Jumala lähettää tällaisia ihmisiä meidän elämään, jotka ollaan uimassa sitä meidän päämäärää kohden. Ja meillä on enää pieni matka, mutta nyt on tullut ikään kuin semmoinen hämmennys, sekaannus, pimeys. Ja meidän voimat alkaa ehtyä ja loppuu. Ja mä ajatellaan, että tämäkö se oli se, että tähänkö mä nyt kuolen, että se oli nyt tässä, tähän mun matka päättyy. Niin Jumala pystyy lähettämään ne oikeat ihmiset. Voi olla, että ne on ihmisiä, ketä sä et edes tunne, niin kuin tämä nainenkaan ei tuntenut. Niin sinne ikään kuin rannikolle, että he sytyttää kaikki mahdolliset soihdut ja tekee tämmöisiä kokkoja ja nuotioita.
niin kuin näyttääkseen sulle valoa, että he toimii ikään kuin he olisivat semmoinen niin kuin majakan valo, että hei, et tuu tänne suuntaan, että tuu tänne, älä vielä luovuta, että enää näin vähän matkaa. Ja itse asiassa mä koen, että mun pitää rukoilla nytte, Pyhä Henki, johdata sää. Isä, mä pyydän, että kaikki ne ihmiset, ketkä on tällaisessa pisteessä nyt omassa elämässä, että on ikään kuin uppoamassa sinne veteen, kun ei enää jaksa. Niin Isä, lähetä nyt ne ihmiset sinne rannalle, sinne rannikolle, sinne mihin suuntaan meidän kuuluu mennä, niin sytyttämään kaikki valot. Sytyttämään kaikki ne tulet, että he olis se valo, joka loistaa sen pimeyden läpi, Isä, että me nähdään, minne meidän kuuluu Herra suunnata, minne meidän kuuluu uida. Isä, anna meille uusi voima, anna uusi toivo, Isä. Isä, kiitos, että sä et luovuta meidän kenenkään suhteen, sä et anna, Herra, niin kuin meidän jäädä sinne matkan varrelle, Isä. Vaan kiitos, että sä viet meidät perilastiet, vaikka me oltaisiin ikään kuin ylittämässä sitä kanaalia, tai niin kuin israelilaiset oli ylittämässä punaista merta, tai kerran he ylitti sen Jordanin ja näin, niin Isä, sä teet ja raivaat meille sen tien siitä yli, ja sä et anna, Isä, meidän luovuttaa. Herra, sä tiedät, miten sä saat meidät motivoitua, niin kuin tällä naisellakin oli oma sisko, oma isä ja semmoinen tunnettu uimari, joka oli yrittänyt tätä samaa reittiä aikaisemmin ja tiesi tämän reitin, niin Herra, hänellä oli nämä kolme siellä laivalla niin kuin häntä tsemppaamassa ja motivoimassa siinä, kun hän meinasi välillä väsyy. Ja he tunsi tämän tytön, niin he tiesi, miten hänet saa, Herra, motivoitua aina jatkamaan matkaa. Ja samalla tavalla Jumala, että vaikkei meillä olisi ketään ihmisiä meidän elämässä, niin meillä on kuitenkin Jumala, sut ja Jeesus ja Pyhä Henki. Siinä on kolme, niin kuin tässäkin oli nämä kolme henkilöä, jotka auttoi tätä naista. Niin Isä, kiitos, että sä tiedät, Isä, Herra, sä oot se maailman paras kouluttaja ja mestari. Ja sä oot, Herra, se meidän isä ja sä oot meidän ystävä ja sä oot meidän veli. Ja sä olet, Herra, se lähin, joka jatkuvasti, Jumala, niin sä puhut meille, niin kuin sä tiedät, miten sä saat, Isä, Herra, meidät jatkamaan matkaa, että me ei luovuteta, Isä. Tee se meille kaikille, jotka sitä nyt tarvitaan Jeesuksen nimessä. Ja Isä, Herra, kiitos, että sä annat uuden voiman ja oikein semmoisen spurtin, Herra, tähän loppumatkaan, Isä. Ja kiitos, että me päästään perille, Isä. Kiitos, että kukaan meistä ei jää sinne matkan varrelle. Kukaan meistä ei uppoa sinne syvyyksiin, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Aamen. Joo, olkaa siunatut ja tosiaan niin muistakaa koetella kaikki.